Lisää haastetta tähän finaaliin. Kyllä ne siitä yksi kerrallaan tulee poistettua. Se on vielä reilu 4 minuuttia ajoaikaa jäljellä, eli 4,5 minuuttia. Tolonen tuttuun tapaan lähti vetämään letkaa ja Simonen tuttuun tapaan toisena. Mäkelä 3. Peltoniemi 4. Kanerva 5. Andersson 6. Ljungqvist 7. Lindgren 8. Peltoniemi 3. Kanerva 4. Andersson 5. Ljungqvist 6. ja Mäkelä 7. Lindgren 8. Puoli minuuttia on ajettu ja Tolonen edelleen kärjessä ja Simonen toisena. Andersson kolmasta. Tolonen tekevät pientä kärjenpyörää siellä ja eihän se nyt niin justiinsa kun on reilu johto, niin voihan sitä vähän pyöriä tuolta. Reilu puolen sekunnin johto. Mene! Siinä se sitten meni. Vähän huonoa tuuria ja kevyttä ohjausvirhettä, niin Simosen auto oli kaikkea muuta kuin ajolinjalla. 3,5 minuuttia ajettu. Minuutin verran ajoaikaa jäljellä. Tolonen kärjessä, Simonen toisena, Andersson 3. Peltoniemi 4. Kanerva 5. Ljungqvist 6. Mäkelä 7. Lindgren 8. Peltoniemi ohitti tuossa tuplassa näköjään Anderssonin. Siellä käydään vähän vääntöä takasuoralla. Ja
Antti tässä sitten vie sen kolmospaikan.